No niin, nyt voisi tämä kellotukseen aloittaa. Mä vaan kokeilin siellä yhtä toista prosessoria, kun mä ajattelin, että se ei ehkä toimikaan. Niin laittaas nyt, kun mä tiedän, että se pystyy sitä gigahertsiä, niin tää nyt vähän vilisee nää silmissä, mutta CPU Frequency Multiplier, tai mä voisin vaikka hupasasti avata tässä toisenkin tietokoneen BIOSin, niin nähdään vähän vertailua. First restart. Seiska aina tykkää valittaa, joka on saatanan pikkuasiasta. No yksi tärkeä homma, mitä tässä ei pysty, kun tää on sen verran vanha ja moduli. Niin tässä on uusinta uutta ja yleensä mennään deletestä tai F2:sta. Terveisiä Finland Oakanille. Ja niin, hakataan nappia, painellaan. Tuossa näyttää, että Dell on BIOS, ottaa Q-flässi. Niin kuin huomataan, täällä tämä onkin ihan erilainen. Ja näin tämmössä, niin oiskaas, että se voi kahtua, kun tämä se ei ainakaan tuossa on. Tästä näin. Oli joku juttu, niin siellä missä puhutaan CPU, clock, ratio, Nordbritke, frequency, niin täällä tuossa on CPU frequency ja täällä se on CPU kautta PCI frequency. Mitä nulla on eroa? Ei mitään. System valtakinnat optimiset. Ja ikään ei kannata niitä autosysteemejä käyttää, kun ne voi nostaa prosessori voltteja, se ei tee mitään hyvää. Tää on nyt vakiokelloilla ja mä voin tästä tätä, missä tuo prosessori kellotaajuus ja se on 200 MHz. No, eihän se voi pitää paikkaansa, kun se on 3200 MHz. Mutta siitä sitten tulee, että täällä on tämä CPU clock ratio tai CPU frequency multiplier, niin se kertoo se. 200 kertaa 16 on 3200. Ja sitten 9 kertaa 100 on 900. Niin, kun kelloa ruvetaan laittaa, yleensä se vaihdetaan tätä näin. Niin sitä voi laskea, että jos mä vaikka tuon laitaa 16.16.5, voi taskulaskimella laskea, niin se nousee 3300. Mutta kun mä en kun pieni tuos kuitenkin. Niin sillä saa sitä. Sitten jos sitä ei saa, niin sitten nostetaan tätä näin. Jonka se sitten kertoo kuitenkin. Niin jos, mutta sitten sanotaan, että kun tätä ruvetaan nostaa, niin se tuota niin nostaa, niin kuin täällä se sanoo, PCin, se nostaa kaikkien systeemien kellotaajuuksia. Mukaan lukee muistit. Eli jos mä nostan tuota, niin se samalla nostaa siellä muistien kellotaajuutta ja näitä, ja sitten mun pitää niitä pitää laskea. Niin kuin kahtokaa, tuossa on nyt mun muistin kellotaajuus. Mäpä keintek, mikä helvetti tämä on. Pystyykö sitä plus, joo, sitä pystyy plussasta. Nostetaan sitä vaikka 205, 205 kertaa 16 on 3280. No, sitten muistikin on noussut täällä. Sitten ihmetellään, kun ei tietokone pysy käynnissä, niin se on vaan sitten, kun ei enää muisti pysy perässä. Että kyllä siellä prosessorissa riittäisi varaa, mutta kun ei muuten. No, sitten meidän pitää mennä tänne, missä puhutaan muistinkelloista. Meidän pitää laittaa sitä vähän pienemmälle, että se menee sen kellotajua alle. Tuo meni nyt aika pahastikin alle. Eli se voi, joskus voi käydä niin, että vaikka sitä saa tuosta vähän se nostettua vähän ylemmäksi, sitten muut hommat menee niin hitaahaksi, että sillä ei ole enää mitään vaikutusta.
Ja samalta mun pitää myös tuota, olikohan tuo hypertransport, niin sitäkin pitää sitten laskia, että se saa siihen 2000, mikä se on tällä emolevyllä. Mä pidän nuo nyt tuossa, kun mä jaksan tätä, kun tää on ihan tarpeeksi tykkikone muutenkin. Ja sitten kun on ne asetukset laitettu, niin mennään semmoiseen kuin exit, save and exit setup, mutta kun mä en halua tallentaa muuta. Quit without saving, y-kirjainta ja enteriä. Niin, mitä sitten täällä tapahtuukaan? Ja piipperi kannattaa aina olla tietokoneessa. Tämä, tuo pikku kaiuti. Kun se kertoo aina, jos on jotakin ongelmaa tai näin, niin laitaapa nyt se tuosta noin, niin laittaa se tuohon 10, eli 10 kertaa 100 on 1 gigahertsi. Ja sitten, kun me kokeillaan sitä käyntiä, me mennään exit and save changes. Niin, se siitä sitten käynnistyy ja sitten katsotaan, että toimiiko se kunnolla. Katsotaan sitten tuota niin, paljonko siinä on lämmöt. Tässä biosissa ne näkyy 34 astetta. Aika viljet on. Ninja Hitler erikoiskuuleri. Ja täällä näkyy sitten myös voltit ja kaikki. Eksistä mennään edelliseen. Mutta laitaapa tänne vähän ylikellua. Laitaa tuosta 10,5. 10,5 kertaa 100, niin onkohan se 1050. Eli 1 GHz, 50 MHz. Exit and save changes. Katsotaan. Lähteekö päälle? Jee, se lähti päälle. Sitten mennään Windowsiin asti. Sen niminen ohjelma kuin Intel Burn Test. Tämmönen. Intel Burn Test. Sitten kun se on laitettu, niin se laittaa päälle. Ja pitäisi alkaa tämmönen ikkuna näin. Ja tuo pitää olla vähintään 5, suositeltavaa enemmän. Että se voi olla vaikka, että se voi vaihtaa vaikka 1:ksi. Sitten kun te sitä kellotatte, niin aina nostatte sitä. Sitten kun viimein tulee se raja, ettei enää Windowsiin pääse, resetoidaan BIOSi, laittaa vähän pienemmät asetukset. Kahtaa pääseekö Windows, jos ei pääse vielä vähän pienemmät asetukset. Sitten kun on päästy Windowsiin, testataan tämä. Se on suositeltu vaikka 10 vaikka testaa. Ja sitten vaikka pelaa jotakin peliä päälle, jos kone ei pysy käynnissä ja se luultavasti myös pysyy käynnissäkin, niin tuosta laitetaan montako kertaa testataan ja startti päälle. Nyt sitten jos me avataan tehtävien hallinta, Ctrl Alt ja Delete, niin täällä me nähdään, että meillä on 100% ja kaikki on täysillä. Ja sitten jos me katsotaan vaikka sen nimisellä ohjelmalla, kun isäköhän se nyt on, mulla oli täällä oikein ylikellotus. Niin voi vittu, niin se ottaa tällä kun nää. Jaa, no on mulla sittenkin täällä. Blup blups. Tämmönen ohjelma kuin Speedfun. Siitä näkee myös kuinka paljon prosessoria käytetään. Säässä 100% käytetään. Näyttää prosessorin lämpötilat. Luultavasti tuo isoin. Ja se näyttää tuulettimien pyörimisnopeudet. Prosessorin core 54 astetta. Ja se saisi kyllä mennä 70 asteen yli, jos se menee, niin kannattaa vähän hiastaa, mutta katsotaanpa nyt täältä. Laita vaikka pyöriskelee nyt tuossa. Laittaapa täältä, että tuota, se muistaa, niin se aina laitetaan vähän isompaa ja kokeillaan. Ja sitten jos käy näin, niin kun laitetaan liian iso. Ja mennään sitten exit and save changes. Ja kuunnelkaa mitä tää BIOS sanoo täällä.
se lähtee käyntiin 1.2 GHz. System completed. Power on self-test. Nyt se testaa ihtiä. Ja jumittuko se ihti? Kertoo tuolla kaikki minun laadukkaat systeemini. Taisi kuitenkin käydä niin, että kone tilttas. Ja sillä lailla sen saa BIOSissa resetoida Ctrl, Alt ja Delete. Kokeillaanpa uudestaan. System completed. Power on self-test. Joo, se ei mene siitä. Kokeillaanpa pienemmillä asetuksilla seuraavassa videossa.